Kuule, lohikäärme. Minulla on hyvä suunnitelma. Mennään heinien alle ja odotetaan, kun kuningas tulee ohi ja ryöstetään. Sinä poltat kuninkaan vaunun ja minä ryöstän kultaa. Lähtisimmekö käymään tuolla pitkällä tuolla naapurikylässä tervehtimässä? Enpä taida tietää. Minä menen ainakin keräämään kukkia. Ai sinä näet kukkia. Tulevatko ja tulee mukaasi? Minne sinä lähdet pöllössä? Minulla on sellainen olo, että täällä on jotakin kummallista on tapahtumassa. Niin minäkin tiedän, tuolla on rasva ja lohikäärme. Missä? Tuolla heinien alla. Mitä ne siellä tekee? Ne odottaa, että minä tiedän, mitä lohikäärme tekee. No? Niin. Se on. Ja sittenhän tulee keltaisia, siis violetteja ja keltaisia liljoja. Milloin ne tulee? No nää tulee, liljat tulee kyllä vasta joskus heinäelokuussa. Mutta nää ruiskaunokin näköiset, niissä on jo nukut, että nää näyttää tulevan hyvinkin pian. Ja ne kukkii kauan. Joo. Ne on niitä, mitä on Kapasaaressa. Joo. Mä oon monta kertaa yrittänyt Kapasaaresta ottaa pistokkaita, mutta ei ne ole lähtenyt liikkeelle. Rakkaampi, kasvimaa vai tämä? Kasvimaa. Tätähän mä teen tälleen vaan, niin kuin tiedät, se vasemmalla kädellä aina silloin tällä. Ai niin, ja sit tulee leijonan kitoja tähän. Tossa on yksi. Mikä toivon tossa? Joo.